Väliaikainen sähkötuki. Sähkö on nykyisin kalliimpaa kuin ennen. Jos maksat sähköstä vuonna 2023 yli 400 euroa kuukaudessa, voit saada sähkömenoihin apua. Summaan lasketaan sähkön hinta ja verot. Siihen ei lasketa sähkön siirron osuutta. Apua on kahdenlaista. Voit saada helpotusta verojen maksamisesta tai tukea Kelasta. Ensisijainen tapa on hakea Verohallinnosta sähkövähennystä. Maksat silloin siis vähemmän veroja. Voit saada sähkövähennyksen, jos maksat sähköenergiasta tammi-huhtikuun aikana yli 2000 euroa. Lisäksi sinulla täytyy olla niin paljon tuloja, että sähkövähennys voidaan vähentää veroista, joita maksat. Jos tulosi ovat pienemmät, hae Kelasta sähkötukea. Voit saada sitä, jos maksat sähköenergiasta yli 400 euroa kuukaudessa, etkä voi saada veroistasi täyttä sähkövähennystä. Jos maksat sähköenergiasta alle 400 euroa kuukaudessa, et voi saada sähkövähennystä etkä sähkötukea. Lue lisää sähkötuesta Kelan sivulta ja sähkövähennyksestä Verohallinnon sivulta. Linkit ovat tekstissä videon alla.